Uusi myyntitilaus voidaan tehdä myös ilman tarjousmenettelyä. Uuden tilauksen luominen voidaan aloittaa kohdassa myynti, uusi tilaus tai luo uusi pikavalikosta kohdassa tilaus. Ennen uuden tilauksen tekemistä varmista, että NetVisorin on perustettu asiakas, jolle tilauksen teet ja tuote, joka tilaukselle lisätään. Uuden tilauksen luominen aloitetaan lisäämällä asiakas. Tilauksen luomisen yhteydessä näytetään huomio, mikäli asiakkaan maksukäyttäytymisessä on havaittu viiveitä. Näkymässä voi asiakkaan valinnan lisäksi syöttää tilauksen perustiedot, kuten aputoiminimen tai maksuehdon. Perustiedot on kuitenkin mahdollista asettaa myös tallenna-painikkeen jälkeen avautuvassa näkymässä. Kun tilaukselle on valittu asiakas ja täytetty muut tarvittavat tiedot, valitaan tallenna. Tilauksen tiedot-osioon nousee asiakkaan tiedot asiakaskortin mukaisesti. Mikäli asiakastietoja päivitetään, tulee asiakas hakea tilaukselle uudelleen, jotta tiedot päivittyvät käsittelyssä olevalle tilaukselle. Asiakkaan nimen perässä olevan painikkeen kautta voidaan tarvittaessa vaihtaa ja hakea asiakastilaukselle uudelleen. Toimipaikkatiedot täytetään vain, jos toimitusosoite on eri kuin laskutusosoite. Tilauksen numeroksi tarjotaan automaattisesti seuraavaa vapaata tilausnumeroa. Numeron voi ylikirjoittaa syöttämällä tilauksen numeron manuaalisesti. Lisäksi tilauksen tiedot-osiossa voidaan asettaa muita tietoja, kuten toimituspäivä, myyjä tai valuutta. Verotuskäsittely nousee asiakaskortin oletusverotuskäsittelyn mukaan. Tarvittaessa verotuskäsittely voidaan vaihtaa tilauksella. Veroteksti ei nouse näkyviin tilauksen PDF:lle, mutta periytyy tilaukselta laskulle, kun tilaus laskutetaan. Oikeassa reunassa voidaan kirjata sisäisiä lisätietoja, jotka eivät tulostu lähetettävälle tilaukselle. Kohta ennakkosuoritukset näyttää tilaukseen kohdistuneet suoritukset. Tilaukseen liittyvät dokumentit kenttään linkittyy laskunumero, kun tilaus laskutetaan. Tilaukselle voidaan myös lisätä PDF-muotoisia liitteitä ja liitteen lisäämisen yhteydessä valita, halutaanko liitteen lähtevän tilauksen mukana vai ei. Viimeisimmät lähetys- ja tilatiedot kohta näyttää tilauksen viimeisimmät tapahtumat ja koko käsittelyhistorian näkee tilauksen alalaidasta. Kun tilauksen perustiedot on määritelty, siirrytään syöttämään tuoterivejä. Tuoterivit lisätään toiminnolla Lisää tilausrivi. Tuotteita voidaan etsiä joko tuotekoodilla tai tuotteen nimellä. Tuote voidaan myös etsiä tuotelistauksesta suurennuslasikkuvakkeen avulla. Kun tuote on valittu, syötetään vielä kappalemäärä. Yksikkötieto ja myyntihinta tulee tuotekortilta, mutta myyntihintaa voi tarvittaessa tässä kohdassa vielä muokata. Sama pätee laskentakohteisiin, jotka näkyvät tuoterivin lopussa. Tilausriville voidaan valita rivikohtainen toimituspäivä, joka yliajaa tilauksen yläosassa olevan tiedon toimituspäivästä. Toimituspäivä määrittää varastotapahtuman kirjauspäivän. Lisäksi tilausrivi näyttää rivin toimituksen tilan, esimerkiksi toimittamaton tai toimitettu, sekä toimitusvalmiuden. Toimitusvalmiustieto haetaan suoraan varastosta ja näkyy tilauksella, kun tilaus on tallennettu. Riviselitekenttään voidaan kirjoittaa tarkentavaa tietoa myytävästä tuotteesta. Tuoterivin edessä olevasta nuolipainikkeesta löytyy lisää rivitoimintoja, esimerkiksi rivin kopiointi tilauksella. Tilausrivien järjestystä voi muuttaa raahaamalla niitä 3 pisteen kohdassa toiseen kohtaan. Uusia tilausrivejä voidaan luoda Lisä-tilausrivi-painikkeesta. Lisäksi voidaan lisätä välisummarivi tai kommenttirivi. Muiden rivitoimintojen kautta tuotteet voidaan valita joko viivakoodilukijalla, mikäli viivakoodilukija on käytössä, tai tuotelistauksesta. Nämä toiminnot helpottavat silloin, kun lisättäviä tuotteita on paljon. Teksti ennen ja jälkeen tilausrivien kenttiin voi syöttää vapaata tekstiä, joka näkyy kyseisellä tilauksella. Myynnin perustiedoissa asetettavat vakiotekstit ennen ja jälkeen tilausrivejä käyttävät näitä samoja kenttiä. Mikäli myynnin perustiedoissa on noussut tekstiä kenttiin, niin halutessa teksti voidaan ylikirjoittaa muokkaamalla kenttää manuaalisesti tilauksella. Näytä sarakkeet painikkeesta voidaan valita, mitä sarakkeita tilausnäkymä näyttää. Valinnat eivät kuitenkaan vaikuta tilauksen PDF-muodolla näkyviin tietoihin.
Tilausta voidaan esikatsella, tulostaa ja lähettää alareunassa olevista painikkeista. Tulosta painike avaa kaikki tilauksen eri tulostusvaihtoehdot, esimerkiksi keräilylista. Tilaus on mahdollista lähettää lähetedokumentteja toiminnolla asiakkaalle joko sähköpostilla, PDF-e-kirjepalveluun tai tulostaa paikallisesti. Tilaus tallennetaan tallenna-painikkeella. Tilauksen tallennus muodostaa avoimen varastotapahtuman. Tilauksen tallennuksen jälkeen tilausta voidaan tarkastella avoimet tilaukset listauksella. Käsittele tilauspainike avaa tilauksen käsittelynäkymän, jossa tilaus voidaan toimittaa ja laskuttaa. Tilauksen käsittely käydään läpi omalla ohjevideolla. Lisäksi tilauksen oikeasta yläkulmasta löytyy tilauksen toiminnot. Tilauksen kopiointiominaisuutta voidaan käyttää, kun halutaan muodostaa uusi tilaus, mutta tilauksen tiedot ja tuoterivit ovat pitkälti samat kuin jollakin aiemmalla tilauksella. Tilaus voidaan myös kopioida tarjoukseksi sekä tilauksen pohjalta voidaan muodostaa ostotilaus. Lisätiedoissa voidaan esimerkiksi lisätä asiakkaan yhteyshenkilö tilaukselle tai lisätä lisätietokenttiä tilaukselle, mikäli lisätietokentät ovat yrityksessä käytössä. Varastotiedoista päästään porautumaan varastotapahtumarivillä. Tarvittaessa tilaus voidaan poistaa Poista tilauspainikkeella. Seuraavalla videolla käydään läpi tilauksen käsittely.